Tervetuloa Annen kiinteyttävään kasvojoogaan. Aloitetaan ensin silleen, että rauhoitutaan tähän paikkaan, missä me ollaan. Aletaan pyörittää hartioita. Ihana rutiina kuuluu. Lähtee veri kiertää hartioissa ja niskassa ja toiseen suuntaan. Sitten lähdetään kääntämään leukaa aina tuonne hartian yli oikealle ja vasemmalle. Ja oikealle. Ja vasemmalle. Ja vielä yksi kerta. Ja näin. Ja nyt voidaan mennä sitten varsinaiseen tähän kasvojoogaan. Ja lähdetään täältä otsalihaksesta liikkeelle. Meillä on yksi kokonainen otsalihas tässä otsalla. Ja hirveän moni käyttää tosi aktiivisesti sitä otsalihasta. Ja myöskin tätä kulmakarvojen aluetta. Ja siitä aiheutuu monesti päänsärkyjä. Ja nämä kaikki meidän kasvojen alueen lihakset on tahdonalaisia lihaksia. Eli me voidaan itse määrätä, miten me niitä käytetään. Ja me voidaan opettaa niitä myöskin. Niin sivellään ensin tätä otsalihasta sille, että se rauhoittuu. Ja sitten voidaan käydä näitä kulmakarvoja läpi ja kokeilla, että onko siellä jotain kipeitä kohtia. Ja jos siellä on, niin voidaan vähän pysähtyä siihen. Mulla ainakin on tässä kohtaa oikein, niin voidaan pysähtyä siihen ja hieroa sitä vähän. Ihanasti lähtee veri kiertämään. Ja varmasti rentouttaa tämäkin jo. Sitten voidaan sivellä vähän koko kasvoja. Näin. Sitten mennään tuonne silmän ympäryslihaksiin, eli silmien kehälihaksiin, ja lähdetään sitä työstämään. Ja niitä kun me jumpataan, niin se voi olla, että nämä ei lähde sitten lurpattaa, niin kuin monesti lähtee nämä silmän, sanotaankin lippaluomeksi tätä luomea, joka lähtee sitten roikkumaan, niin tätä kun aktiivisesti tehdään, se kiinteyttää näitä silmän ympärysihoa. Ja tämän liikkeen nimi on peura-ajovaloissa, huomaat kyllä kohta miksi. Hei, ja sitten sellainen huomio, että jos sulla on silmäleikkauksia tehty tai silmäleikkaus tehty, niin kysy sitten lääkäriltä ennen kuin lähdet tekemään. Näitä ei saa tehdä, jos on tehty lippaluomileikkaus, eli yläluomet on leikattu, tai sitten silmään joku leikkaus tehty, niin sitten ei saa tehdä. Mutta jos ei ole mitään tehty, niin sitten voidaan tehdä. Ja tämä menee näin. Noin, ja uudestaan. Ja vielä yksi kerta. No ja sitten laita silmät kiinni hetkeksi. Rentoutetaan silmät. Sitten mennään sinne kehälihaksen alapuolelle. Eli näitä alaluomia sitten työstetään. Näin. Ja uudestaan. 3, 4 ja 5. Ja vielä yksi kerta. Hyvä. Ja sitten seuraavaksi me mennään tänne kasvojen poskipäälihaksiin. Meillä on poskissa isot poskipäälihakset ja pienet poskipäälihakset. Ja niitä voidaan jumpata molempia. Ja sillä saadaan sitä kasvojen ilmettä nostettua vähän ylöspäin. Että nämähän on semmoiset niin kuin lihaksisto, mikä iän mukana lähtee valuu alaspäin. Niin tällä jumpalla me saadaan sitä pysymään pidempään oikealla paikalla. Ja jotta me löydetään se oikea lihas sieltä, niin sitten me voidaan ottaa tämmöinen suhina siihen mukaan. Eli tehdään näin.
Jos tuntuu, että se ei löydy, niin voidaan sormet laittaa tähän lihaksiston päälle. Ja vielä yksi kerta. Noin. Ja sitten siitä, kun lähdetään alaspäin, niin tässä on tämä filtriumin alue. Ja tämä on semmoinen alue, mikä iän mukana pitenee. Ja tämä alahuuli kääntyy vähän niin kuin sisäänpäin, niin sitä voidaan jumpata. Ja kun sä jumppaat sitä jo 2 viikon päästä, sä huomaat selkeän eron siinä alueessa, että se nostaa tätä huulta vähän ylöspäin. Ja nyt voidaan tehdä semmoinen kunnon ankkahuulit. Noin. Uudestaan. Ja vielä yksi kerta. Tätä on helppo tehdä autossa. Autossa kun ajaa, niin voi tehdä tällaista. Sitten mennään tänne alaleuan kiinteytykseen. Ja tämä on mun ihan lemppariliike. Tehdään se kielellä, aletaan tekemään tälleen naksuttelemaan. Ja sitten laitetaan kieli sinne ihan kitalakeen kiinni. Ja näin. Sä voit ottaa peilin siihen vierelle ja sitten kun sä katot peilistä, sä näet ton kielijänteen. Niin silloin sä oot oikein tehnyt sen liikkeen. Ja on tosi tehokas, että alkaa kyllä tuntea aika nopeastikin ton jumpan täällä alaleualla. Ja tuloksiakin alkaa näkyä tosi nopeasti. Tehdään vielä uudestaan. Ja vielä yksi. Näin. Näin on saanut kasvolihakset jumppaa ja verenkiertoa kasvolle ja sehän tuntuu ihanalta ja varmasti näkyykin sitten. Ja tietenkin mikä on todella hyvä joogaliike ja jumppaliike on hymy. Muistetaan hymyillä.